joulun perimmäinen tarkoitus? Pitääkö kokata, leipoa, siivota, pyykätä, silittää, somistaa ja koristella, jotta joulu voisi tulla? Jouluvalmistelut ovat monelle tärkeä riitti siirtyä juhlan aikaan, ja ne tuovat sisältöä pimeään joulukuuhun, mutta joulu kyllä tulee ilman järjestelyjäkin. Joulu tahtoo tehdä meistä kaikista hyvän tahdon ihmisiä, kirjoitti oma piispamme vastikään Kiuruvedelläkin vieraillut Jari Jolkkonen omassa joulukirjeessään, minkä sain häneltä muutama päivä sitten. Joulu tahtoo tehdä meistä ihmisiä, jotka katsovat muita lempeästi ja etsivät toisistaan hyvää. Ihmisiä, jotka antavat omastaan ja kantavat toisiaan. Ihmisiä, jotka luottavat tulevaan, kirje jatkui. Tänä vuonna halusimme järjestää täällä omassa rakkaassa kotikunnassamme erilaisen joulun avauksen. Kun kaupunki sattui vielä juhlimaan juhlavuottaan, niin yrittäjien taholta tuli toive, että kaupunki ottaisi tämän tapahtuman järjestämisestä aiempaa suuremman vastuun. Me kaupungin puolelta vastasimme tähän pyyntöön myöntävästi, ja täällä me nyt sitten olemme. Kun kaupunki kerran on vetovastuussa tästä tapahtumasta, halusimme järjestää sen täällä oman kaupungintalon aukiolla. Näiden mäntyjen katveessa, jotka ovat jo paljon nähneet ja kuulleet, olleet monessa päätöksenteossa mukana, niin etukäteis- kuin jälkipuinneissakin. Tässä yhteydessä haluan kiittää myös pian työnsä päättävän juhlatoimikunnan jäseniä. Olette olleet idearikkaita ja halunneet antaa kaikkenne juhlavuoden onnistumiseksi. Erityiset kiitokset ansaitsee juhlatoimikunnan sihteeri, todellinen tehopakkaus, kulttuurisihteeri Heidi Huhtilainen. Kiitos Heidi. Kiuruveden kaupunki ei järjestä tätä tapahtumaa yksin, vaan yhteistyössä seurakuntien ja riistanhoitoyhdistyksen kanssa. Lämmin kiitos yhteistyökumppaneille. Tänä vuonna Kiuruvesi on saanut uuden kaupunginjohtajan Jarmo Muiniekasta. Korviini on kuulunut kuiskeita, että kaupunkilaiset haluaisivat kuulla oman kaupunginjohtajansa puhuvan. Toiveenne on kuultu ja hetken kuluttua kuulettekin meidän oman kaupunginjohtajan joulurauhan julistuksen. Vielä on muutama päivä jouluun, ja mikäli joulupukki vierailee kodissasi, kaupunginhallituksen puheenjohtajana esitän joulutontuille toiveen, että sitä, mitä eivät itse ehdi tekemään, hankkisivat kiuruvetisistä liikkeestä. Näin toimien edistetään Kiuruveden elinvoimaa. Joulun ydinsanoma, hyvä tahto, toteutuu yksinkertaisimmillaan esimerkiksi halauksen ja sydämestä tulevan hyvän joulun toivotuksen myötä. Pienikin ele, mikä kertoo, että toinen ihminen on tärkeä, tuo joulumieltä ja toteuttaa joulun sanomaa, hyvää tahtoa. Pikkuprinssin oivaltava lausahdus ainoastaan sydämellään näkee hyvin. Tärkeimpiä asioita ei näe silmillä. Sopii ohjenuoraksi hyvin myös jouluun. Mitä tämä tapahtuma olisikaan ilman teitä, hyvä yleisö? Haluankin toivottaa teidät kaikki, ihan joka ikisen,
lämpimästi tervetulleeksi tähän kaupunkimme 140-vuotisjuhlavuoden viimeiseen juhlatapahtumaan. Samalla toivotan kaikille kiuruvetisille hyvää ja rauhallista joulua. Lopuksi vielä muistutan, että nuo kaupungintalon ovet ovat avoinna.